Mä oon Haider. Mä toimin Sitovisellä yhdyskuntatekniikan suunnittelijana ja mä olen erikoistunut vesihuoltoverkostojen suunnitteluun. Kaikki pienet pojat tykkää Legoista, niin pidin myös itse paljon Legoista ja rakentamisesta. Ja oikeastaan varmaan nuoruudessa sit kehittyi tämä luovuus sen kautta. Ja sit mä päätin nuorena jo päätyä sellaiselle alalle, jossa saa olla luova ja pääsee vaikuttaa asioihin. Ja tosi lähelle sellaisia asioita, jotka oikeasti tulee toteutumaan meidän ympäristössä. Me päästään konkreettisesti tällä alalla kehittämään meidän kaupunkeja. Ja me päästään näkemään, miltä meidän kaupungit näyttää 10-50 vuoden päästä. Ja me päästään toteuttamaan näitä asioita. Me suunnitellaan vesi- ja viemäriverkostoja ja varmistetaan se, että kaikille asukkaille tulee vettä ja poistuu vedet myös. Ja me johdetaan suunnittelemalla yleensä vedet jätevesipuhdistamoille, josta sitten vesi puhdistetaan ja sitten päästetään luontoon tai vesistöihin. Suunnittelutyö pitää sisällään yleensä aika monia asioita. Sä pääset tosi lähelle asiakasta, eli käytännössä puhut paljon asiakkaan kanssa puhelimessa, vastaat sähköposteihin, sä pääset suunnittelemaan oikeita asioita, esimerkiksi vesihuoltoverkostoa, viemäriverkostoa, katuja, ja sä yleensä suunnittelijana oot vastuussa siitä hankkeen aloituksesta ihan sinne rakentamiseen asti. Eli silloin kun suunnittelutyö on tehty ja rakentaminen alkaa, niin yleensä vielä suunnittelijat on tukemassa sitä rakentamista. Ja kun rakentamisen aikana yleensä huomataan paljon asioita ja haasteita, niin suunnittelijat yleensä ratkaisee vielä niitäkin sitten.